Moi, terve. Nyt tämän videon puheenaihe olisi varmaan tämän viikon suunnitelmat ja vähän noita mun tubettajan kalustoa uusia. Tällä viikolla varmasti mulla tulee lähtö Kokkolaan tai niin kuin, mitään Kokkolassa tai lähden käymään Kokkolassa. Hyvien käteiset, mitä mä tiedän sen viikonloppuna, niin tuonne yhteen nosto- ja talletusautomaattiin. Ja, niin sitten mä varmaan tilaan 2 mikrofonia ja yksi tuommoinen Saksasta tilaan tuommoinen, niin mikä se on se? Tooman, semmoinen niin Tooman, niin musiikit, kaikki maailman musiikin liittyviä tämmöisiä videointiin liittyvä liike, niin niin sieltä semmoisen Roden, ja Rode on hyvä laadukas merkki, mitä mä oon kysellyt, niin Roden tuominen 2 mikrofonin tai niin 1 mikrofonin jalusta, mutta mä muutan sen 2 mikrofonin jalustaksi, kun mä siinä tulee siinä varustekenkätelineen mukana tulee semmoinen keinut, tai niin kuin, onko ne keinut, eikö nuo kehdot, mikä on väärä kokoinen, mikä on tarkoittu yhdelle mikrofonille. Mutta kun mä oon maailman 2 pienempää, niin siinä tulee kehdyt mukana, niin mä ruuvaan semmoisella erikoisavaimella, mikä tulee Tomanilta se oma avain niihin, niin ruuvaan ja vaihan oikea kokoiset ja käännän niin toisin päin, niin saan 2 mikrofonin paikan siihen. Ja Sitten saan mulla johto. Se on tässä, niin kuin mä ennenkin näyttänyt. Tässä. Tällä saa 2 mikrofonin noin. Kameran kiinni ja sitten on suunnitelmissa, että ei tähän, mutta tähän näin. Tuo on niinku tämmönen näin. Niin tähän kato runkoon tekee semmosen niinku vaikka niinku riimalla tai jollakin tälle paikka. Ja tämä on niinku paravitalee 21 000 megawattituntia, eikö mikä tämä on? Ootapa. Amperituntia vai mitä tuon onkaan? Se on. Kaksikymmentä tuhatta. Niin saa kato, ne mikromonit ottaa kato virran kato tästä kameran akusta. Niin saa kato akku, tuo kamera, tämä GoPro Hero 9. Läkki, niin saa koko ajan virtaa lähtee sitä. Ja sitten se mikrofonista saa kamerasta akusta sen, niin on semmoinen niin hyvä. Ja sitten mä mietin, että kun tuossa varustakenkään katsot siinä Roden varustakenkässä tulee semmoinen, niin kun siinä on 2 semmoista kierrepaikkaa, niin mä teen siitä joko pulteilla tai niin pitkillä pulteilla niin, että mä otan läpi siitä. Sitten kierrän vaikka jonkun, tiedätkö tämmöisen, teen kierteet vaikka kun on kierretyökalu tuolla arkussa, niin semmoinen paikka, että mä saan vaikka esimerkiksi varustaa kenkä, tai niin kuin muovista tai niin kuin ouista metallista teräksistä semmoinen, semmoinen niin kuin lattarauta tai semmoinen, niin, ja semmoinen kevyt siis. Ja siihen ruuvaan näin, sen siihen kiinni ja sitten se on niin kuin tässä näin ja näin. Ja se on mikrofonistus ja alla niin kuin näin. Niin mä sitten liimaan yhden varustakengän siihen mikä GoProlle. Ja mä saan siihen 2 akkukäyttöistä ledivalua, joka käyttää akkua, niin kuin sanon akkukäyttöinen. Niin saa valotukseen vaikka pimeälläkin tehdä. Ja tähän muutama suunnittelin. Tämä on niin alustava suunnitelma, että saa nähdä, että miten se onnistuu ja näin, mutta eiköhän kaikki selviä ajallaan, että elän jännittäviä aikoja niin sanotusti. Mutta pitää ottaa kahvia. Että tämmöisellä videolla nyt tein tämän näin, niin saa nähdä sitten
mitä tuleva tuo tullessaan. Että tällä viikolla selviää aika moni asia, että keskiviikkona tulee 20 ja perjantaina 20, niin saa siitä, niin mulla on melkein 200 €. Niillä tekee aika tuommoisen tubettajan ja videoblokkaajan ja blokkaajan tuommoinen kalusto on aikamoisen edistyksen ja tuommoisen päivityksen. Sitähän mä oikein haluan. Mutta tämmöisellä videolla tällä kertaa. Ja seuratkaa YouTubeissa Usvotti ja Rita kuvaa. Semmosia tubettajia, niin laittakaa seurantaa. Kiitos. Moi.